just. Voisi laittaa tämmösiä kauniita TNT-palikoita. Mä menen kattoo tänne alas. Täällä on se iso Sillis, kato ylös. Sillis, kato ylös. It's coming. Oh, dog. It's coming. Oottekö se täällä? Ehkä mä teleporttaan metallilla. Oh! Tää on se tää iso on sali. Joo, tää on nätti. Tää on nätti. Oottakaa, mä tuon heuttais. Ota neljä. Ei. Kattokaa, mä oon Dumbledore. Ei vittu. Ai niin, tää on tää sali. Iso sali. Missä on näitä leijuvia systeemejä. Niin just. Mä kiinnostaa, miten ne on saanut näitä leijumaa tähän. Ne on spaffnattu tai silleen, siis World Editillä tai jollain vastaavalla. Ah, Magic snort snort. Oh. Mä hajotin yhden, niin 10 putos. Hups. Dumbledore tykkää. Joo. Vittu, kun kaikki pitää räjäyttää. Joo. Meidän täällä kattoo. Ei vittu, mä haluun löytää Harry Homo Potterin huoneen. Olitteko sä täällä rappukäytävässä vielä? Ei taidettu. Mihin tuo menit? Mä oon siinä ihan lähellä edelleen. Mä oon saanut vähän niinku suunnistaa täällä, koska mä oon pelannut niitä pelejä. Sillis, minne sä menit? Sillis ja Juuso. Mä oon täällä... Mä oon täällä vähän laavaa laitona. Mä oon täällä tota ovijoukossa. Mä koitan oikeesti mennä tonne ylös, että älkää räjäyttäkö ihan heti. Saa saat tuossa, moro. Niin tässä on tällä hornapahka. Älkää räjäyttäkö heti, pam. Niin. Mitä täällä on? Tää on vissiin aika varmasti tehty niiden pelien perusteella, koska tää vaikuttaa niin tutulta. Voi ollakin. Okei, mä oon kattonut vaan se ykkösleffa ja tää näyttää silti aika tutulta tää. Pääseekö täältä? Tää oli missä meet? Me mentiin siitä taulusta läpi. Niin. Tässä takanas. Oh! Oh! Lihava leidi. Lihava leidi. Niin vittu. Ei vittu. Onko se muitten huoneita vai onkohan toi ainoa? Mikäs täällä? Mitäs tässä on? Ei mitään. Mä menen tästä lihavasta leidistä läpi. No, nyt mä en pääse enää. Vitu läski. Oh shit. Joo. Vittu kun mulla FPS on jotakin. Mä en oo täällä, mä menen pois. Mä putosin alas. Pistän nää kaiteet tulee. Incoming! Kaikki taulut lensi ihan hulluna. Kuinka saisin Dumbledoren vittuun tumaan? Varmaan näin. Mitä, ei me olla mitään tehty, me sisustetaan. No niin. Me ollaan nää, mitkä hitto kummelissa oli nää, ne siivoojat. Siinä kummelit Stories-leffas. Nuohoojat. Tai jotkut. Tää on paskana tää koko paikka. Entä rappukäytävää tän ihan ylös tätä laavaa, niin sitten valuu kaikki portaita pitkin. Alas ihan pirusti. Sitten kun mulla lagii vaan mine ihan omituisesti. Mitä? Minecraft lagii mulla omituisesti. Mullakin tulee vähän viiveellä, mutta... Ehkä pari reparoloitsua, niin... No, sillä hoidettu. Mä tein pari kynttilää tänne katoille. Oh yeah. Mitä te nyt räjäyttelette siellä taas? Ei mitään. Mä pistin vaan näitä kaikki katot tulee. Missä metalli menee? Mä just pistin niitä dynamiitteja siihen, missä ei pistin tulee. Ei jatketa niin kauan aikaa, kun näistä tylypahkasta vaan joku monttu jäljellä. Vois. Oussi! Vitu vesi iso näin. Ei, nyt kaikki mun liekit menee. Shit. Siellä sataa. Luonnonvoimat haluu pelastaa systeemejä. Hei, täällä on se junaraide. Mä oon jumala, ei mä pystyn hallitsemaan. Joo, mä voisin alkaa iskeä näitä TNT:itä. If someone can help me. Missä? Missä? Mä heitän johonkin random talomaan tässä ihan lähellä. Okei. Okay. Mutta täällä on näitä liekkejä, niin nää saattaa jossain vaiheessa lähteä niin pamahtaa. Itse asiassa mä haluun tuhoa tän sillon täysin. Sitä jäi sinne alkupäähän vähän. Onkohan täällä mitään sekrettejä niinku?
saat tiedät making of tai jotain sellaisia niinku... No räjäytetään. Jään. Kato, moi jompi. Ja räjäytetään tää silta. Sillä yhdellä kabumbummilla. Yhdellä kabumbumbumbudimbulilla. Sitten täyttää tot sisältäkin. Kyllä, ulkona on kauhean ukkosmyrsky. Ihanaa. Pistä toggle down for. Ei, kun siis niinku, kun se räjähti. Niin. Mulle ei mennä ladata tää koko paska, mutta tää on aika hieno silta. Mä haluun miinottaa tän. Mä oon sen pommittanut jo niinku tosta... No interior. Mitä? Onks tää tyhjä? On. No interior. Ne ei oo tehny loppuun asti. Mä laiskat. Lol. Mä pistin tänne sillan alle teen, että kuka ei huomaa, että siellä on. Mä just pistän sen päälle. Noi vittu. Eiku mitäs siltaa te ootte tuhoamas? Mä tuhon tän ihan omaa siltaa. Mulla on ihan omaa kiva. Ihan omaa kivaa, juu. Urge to destroy bridge rising. Noni, tää pomahtaa nyt. Tääkin pomahti. I can see that one. Siin meni se silta. Täällä on joku... Mikä vittu se meni on? Sinne. Mikä perkele, täällä on jotain arkea. Ja täällä on tämmönen kiva sisäpiha. Sytytään nää penkit palaa. Lol. Kiva, täällä on tämmönen laavaseinämä täällä sisällä.